Myöhästyminen on hyvää. Tarinapaketit. Tarina 1. Hääonnettomuus. Tom oli hermostunut hääpäivänään. Seremonia oli asetettu kello 15.00. Hän menetti ajansa valmistautuessaan. Hänen paras miehensä muistutti häntä kiirehtimään. Liikenne oli kuitenkin odotettua huonompaa. Kello tikitti lähemmäs 3. Vieraat alkoivat kuiskata ja hämmentää. Morsian, Sarah, odotti innokkaasti alttarilla. Minuutit tuntuivat tunneilta. Juuri kun seremonia oli alkamassa, Tom saapui. Hän ryntäsi sisään hengästyneenä ja hämmentyneenä. Mutta Sarah näki hänet ja hymyili. Jännitys suli pois. Heidän katseensa kohtasivat, ja kaikki napsahti. Tom pyysi anteeksi, mutta Sarah nauroi. Tämä teki siitä vain ikimuistoisemman, hän sanoi. Seremonia alkoi, ja rakkaus täytti ilman. Tuolloin myöhästyminen tuntui täydelliseltä. Tarina 2. Myöhäiset kukkivat. 4 ystävää kokoontui kahvilaan. He olivat kaikki 30-vuotiaita. Jokainen tunsi painetta menestyä. Mutta elämä ei ollut mennyt suunnitellusti. Maja oli juuri aloittanut uuden työn. Hän oli vaihtanut uraa vuosien jälkeen rahoituksessa. Parempi myöhään kuin ei koskaan, hän vitsaili. Daniel työskenteli ensimmäisen romaaninsa parissa. Hän oli aina haaveillut kirjailijaksi tulemisesta. Vihdoin jahtaan intohimoani, hän sanoi. Sarah oli palaamassa kouluun. Hän halusi opiskella ympäristötiedettä. Minusta tuntuu, että aloitan kaiken alusta, hän myönsi. Mike tutki taidetta vuosien myynnin jälkeen. Haluan vain luoda, hän hymyili. He jakoivat pelkonsa ja unelmansa. Tukea virtasi heidän keskuudessaan. He tajusivat, etteivät he olleet yksin. Myöhään kukkivat tai eivät, he kukoistivat. Elämän ajoitus oli erilainen jokaiselle heistä. He nostivat silmälasejaan ja juhlivat uusia alkuja. Tarina 3. Myöhäinen saapuminen. Jessica myöhästyi suuresta kokouksesta. Hän ryntäsi kokoushuoneeseen hämmentyneenä. Kaikki katseet kääntyivät häneen. Toimitusjohtaja jäi tuomion puolivälissä. Jessica astui nopeasti paikalleen. Hän tunsi tuomion painon. Mutta sitten tapahtui jotain odottamatonta. Projektori on toimintahäiriöinen. Turhautuminen levisi huoneen läpi. Jessica tarttui hetkeen. Ajatellaan ideoita odottaessamme, hän ehdotti. Joukkue epäröi, sitten nyökkäsi. Hän johti vilkasta keskustelua. Ideat virtasivat vapaasti ja herättivät innostusta. Kun projektori lopulta toimi, he olivat valmiita. Esitys oli menestys. Jessican myöhäinen saapuminen oli muuttunut suunnaukseksi.
Hänen itseluottamuksensa nousi. Joskus ajoitus voi johtaa odottamattomiin mahdollisuuksiin. Tarina 4. Liikenneruuhka paljastus. Mark oli jumissa liikenteessä. Hänen tavanomainen reitti oli tukossa. Turhautuminen kuplasi hänen sisällään. Hän vilkaisi kelloa myöhään. Yhtäkkiä hänellä oli idea. Hän käynnisti radion. Talkshow-isäntä keskusteli elämänvalinnoista. Mark kuunteli tarkkaan. Keskustelu resonoi hänen kanssaan. Hän mietti työtään ja uraansa. Oliko hän todella onnellinen? Hän tajusi, että oli kulkenut läpi elämän. Liikennevalo muuttui vihreäksi. Mutta hän pysyi paikallaan, eksyneenä ajatuksissa. Hän raaputti muistiinpanoja lautasliinalle. Hänen mielessään muodostui ideoita uudelle liiketoiminnalle. Liikenne saatiin vihdoin raivattua. Mutta Mark tunsi olonsa erilaiseksi. Hän ajoi kotiin tarkoituksen tunteella. Joskus jumiin jääminen voi johtaa selkeyteen. Tarina 5. Viime hetken päätös. Emily tuijotti puhelinta. Kutsu konserttiin välähti ruudulla. Se tapahtui tunnissa. Hän epäröi ja punnitsi vaihtoehtojaan. Pitäisikö hänen mennä vai jäädä kotiin? Hänen ystävänsä kehottivat häntä liittymään. Elä vähän, he tekstivät. Syvällä hengityksellä hän päätti. Hän tarttui takkiinsa ja ryntäsi ulos. Bussi oli myöhässä, mikä lisäsi hänen ahdistustaan. Lopulta hän saapui tapahtumapaikalle. Musiikki sykkii ilmassa. Emily tunsi jännityksen aallon. Hän osti lipun ja tuli sisään. Yleisö huojoisi ja tanssi. Hän huomasi vanhan ystävän huoneen toisella puolella. He halasivat, yllättyneinä nähdessään toisensa. Yhdessä he nauttivat yöstä. Emily tajusi melkein kaipaavansa tätä iloa. Viime hetken päätökset voivat johtaa unohtumattomiin hetkiin. Tarina 6. Puuttuneet yhteydet. Sarah saapui aina myöhään. Hänet tunnettiin myöhästymisestään. Kahvilassa hän tapasi Alexin. Hän odotti ystäväänsä. He vaihtoivat hymyjä, kun hän ryntäsi ohi. Viikot kuluivat, ja he kohtasivat polkuja jälleen. Tällä kertaa he puhuivat. Heidän keskustelunsa sujuivat luonnollisesti. Molemmat myöhästyivät kokouksistaan. He nauroivat siitä. Ehkä myöhästyminen ei ole niin paha, Alex sanoi. He alkoivat tavata säännöllisesti. Joka kerta he jakoivat tarinoita ja unelmia. Heidän yhteytensä syveni kahvin äärellä. Eräänä päivänä Sarah saapui aikaisin. Hän tunsi ahdistusta odottamassa yksin.
Kun Alex saapui, hän huomasi. Miksi varhainen aloitus? Hän kiusasi. Halusin yllättää sinut, hän vastasi. Heidän silmänsä kohtasivat, ja kipinät lensivät. Joskus menetetyt yhteydet johtavat johonkin kauniiseen. Tarina 7. Ajan lahja. Oliver kiirehti aina. Hän myöhästyi taista sinä päivänä. Turhautuneena hän valitsi pidemmän reitin. Kävellessään hän huomasi puiston. Se oli elinvoimainen ja elävä. Hän päätti ottaa kiertotien. Istuessaan penkillä hän hengitti syvään. Lapset leikkivät lähellä, nauru soi. Hän katsoi pariskunnan nauttivan piknikistä. Aika näytti hidastuvan. Oliver tunsi rauhan aallon peseytyvän hänen päälleen. Hän tajusi, ettei ollut pitänyt taukoa aikoihin. Maailma oli kaunis, mutta hän oli kaivannut sitä. Hetken kuluttua hän nousi seisomaan. Hymyillen hän suuntasi takaisin. Hän saapui töihin, mutta hänen henkensä oli kevyt. Myöhäinen aloitus oli antanut hänelle lahjan. Joskus hetki taukoa on kaikki mitä tarvitsemme. Tarina 8. Viive, joka pelasti ihmishenkiä. Anna oli myöhässä tapaamisestaan. Hän kiiruhti vilkkailla kaduilla. Kun hän ryntäsi, auto töötti äänekkäästi. Hän vilkaisi taaksepäin, hätkähtyneenä. Häiriöidessään hän ohitti punaisia valoja. Mutta hän jatkoi liikkumista, innokas saapumaan. Yhtäkkiä hänen puhelimensa surisi viestillä. Nimitystä oli lykätty. Helpotus huuhtoutui hänen päälleen. Hän päätti ottaa kahvin sen sijaan. Odottaessaan jonossa, hän kuuli keskustelun. Nainen oli hädässä ja tarvitsi apua. Anna lähestyi häntä ja tarjosi tukea. He puhuivat, ja nainen jakoi kamppailunsa. Yhdessä he löysivät ratkaisuja. Tunteja myöhemmin Anna sai puhelun. Ystävä oli joutunut onnettomuuteen risteyksessä. Aika hidastui, kun hän käsitteli uutisia. Jos hän ei olisi myöhästynyt, hän olisi voinut olla siellä. Viivästyminen oli pelastanut hänet vaaralta. Joskus elämän kiertotiet suojaavat meitä odottamattomilla tavoilla. Tarina 9. Myöhästyneen palaajan aikakirjat. Jake oli jatkuvasti myöhässä. Hänen ystävänsä kiusasivat häntä siitä. Aika on ehdotus, hän sanoisi virnistäen. Eräänä iltana hän saapui myöhään juhliin. Musiikki pumppasi ja nauru täytti ilman. Kaikki olivat jo seurustelleet. Jake tunsi olonsa hankalaksi tullessaan sisään. Mutta sitten tapahtui jotain odottamatonta. Hän törmäsi vanhaan luokkatoveriin. He eivät olleet nähneet toisiaan vuosiin.
Heidän keskustelunsa herätti muistoja ja naurua. Pian muut kokoontuivat ympärille, kiinnostuneina. Jakesta tuli huomion keskipiste. Hänen myöhäinen saapumisensa oli tuonut energiaa huoneeseen. Illan edetessä hän jakoi tarinoita. Jokainen tarina sai kaikki nauramaan kovemmin. Hän tajusi, että myöhästymisellä oli etunsa. Joskus se tuo odottamatonta iloa. Siitä lähtien Jake omaksui myöhästymisensä. Loppujen lopuksi jokaisella myöhäisellä saapumisella on tarina kerrottavanaan. Tarina 10. Odottamisen kauneus. Maja istui bussipysäkillä. Bussi oli myöhässä, kuten tavallista. Hän veti kirjansa ulos kuluttamaan aikaa. Sivut kääntyivät hitaasti, mutta hänen mielensä vaelsi. Hän huomasi pienen tytön lähellä piirtävän. Värikynät tanssivat jalkakäytävän poikki ja loivat mestariteoksen. Maja hymyili, tytön keskittyminen kiehtonut. Maailma hänen ympärillään haalistui. Pariskunta riiteli muutaman penkin alaspäin. Silti, keskellä kaaosta, tyttö pysyi rauhallisena. Maja katsoi, kuinka piirustus muotoutui. Se oli värikäs aurinko hymyilevillä kasvoilla. Lopulta bussi saapui. Mutta Maja epäröi ja otti hetken. Hän lähestyi tyttöä. Piirustuksesi on kaunis, hän sanoi. Tyttö säteili ylpeänä. Maja nousi bussiin ja tunsi olonsa kevyemmäksi. Odottaminen oli antanut hänelle hetken yhteyden. Joskus kauneus avautuu elämän taukoissa. Tarina 11. Odottamaton vierailija. Myöhään eräänä sateisena iltana Sam oli käpertynyt sohvalle. Hän oli suunnitellut rauhallisen yön kotona. Hänen suosikkielokuvansa soi pehmeästi taustalla. Yhtäkkiä koputus kaikui talon läpi. Hämmentyneenä hän vilkaisi kelloa. Kuka se voisi olla tällä hetkellä? Hän avasi oven varovaisesti. Siellä seisoi vanha ystävä, Claire, joka oli kastunut sateesta. Yllätys, hän huudahti ravistaen vettä. Samin yllätys muuttui iloksi. He eivät olleet nähneet toisiaan vuosiin. Kutsuessaan hänet sisään, hän teki nopeasti teetä. Kun he asettuivat sisään, tarinoita valui. Nauru täytti huoneen ja lämmitti kylmää ilmaa. He muistelivat yhteisiä seikkailuja ja menetettyä aikaa. Yö lensi ohi, täynnä yhteyksiä. Kun Claire lopulta lähti, sade oli loppunut. Sam oli kiitollinen odottamattomasta vierailusta. Joskus elämän yllätykset tuovat suurimman ilon. Tarina 12. Viimeinen juna kotiin. Lila seisoi laiturilla ja tarkisti hermostuneesti kelloaan. Yön viimeinen juna oli määrähetkenä hyvänsä. Hän oli viettänyt illan ystävän juhlissa nauraen ja tanssien.
Mutta nyt hän tunsi uupumuksen painon. Kun juna astui sisään, hän nousi nopeasti. Vaunu oli lähes tyhjä, muutama väsynyt matkustaja hajaantui ympäriinsä. Hän löysi istumapaikan ikkunasta, kiitollinen hiljaisuudesta. Kun juna alkoi liikkua, hänen mielensä vaelsi. Hän ajatteli yötä, keskusteluja, iloa. Yhtäkkiä juna pysähtyy. Lilan sydän jyrähti. Mitä tapahtui? Kapellimestari ilmoitti viivästymisestä teknisten ongelmien vuoksi. Hän huokaisi nojaamalla päänsä viileää lasia vasten. Minuutit kuluivat, ja hiljaisuus asettui sisään. Hän veti puhelimensa esiin ja selaili kuvia yöstä. Viesti ponnahti. Oli hauskaa tänään. Tehdään se pian uudelleen. Hymy hiipi hänen kasvoilleen. Sillä hetkellä hän tajusi, että matkalla oli yhtä tärkeä kuin määränpää. Joskus viivästykset mahdollistavat pohdintaa ja kiitollisuutta. Tarina 13. Unohdettu syntymäpäivä. Tom heräsi sateiseen aamuun ja tunsi olonsa hieman epävarmaksi. Hänen puhelimensa surisi ilmoituksista, mutta hän jätti ne huomiotta. Hän keitti kahvia ja asettui tavanomaiseen rutiiniinsa. Päivän edetessä hän huomasi, että hänen ystävänsä olivat epätavallisen hiljaisia. Vasta kun hän tarkisti sosiaalisen median, se osui häneen. Tänään oli hänen syntymäpäivänsä. Pettymyksen aalto huuhtoutui hänen päälleen. Hän oli toivonut juhlia, mutta mitään ei ollut suunnitteilla. Unohdettuaan hän päätti mennä kävelylle. Sade oli pysähtynyt, jättäen ilmaan raikkaan tuoksun. Kun hän käveli puiston läpi, hän näki perheitä ja pariskuntia nauttivan päivästä. Yhtäkkiä hänen puhelimensa soi puhelusta. Se oli hänen paras ystävänsä, Mark. Hei, olemme sinun luonasi. Yllätys, hän huusi. Tomin sydän jyrähti, kun hän kääntyi ympäri ja ryntäsi kotiin. Kun hän saapui, ovi lensi auki. Hänen ystävänsä tervehtivät häntä hurraamalla, ilmapalloilla ja kakulla. Aikaisempi suru suli hetkessä. Joskus parhaat hetket tulevat odottamattomista yllätyksistä. Tarina 14. Satunnainen kohtaaminen. Lena astui ahtaaseen kahvilaan etsimään lämpöä koleasta syksyn ilmasta. Tuoreen kahvin tuoksu ympäröi hänet. Hän tilasi tavallisen ja löysi pienen pöydän ikkunasta. Kun hän siemasi juomaansa, hän huomasi miehen luonnostelevan lähellä. Hänen leijykynänsä tanssi sivun poikki ja vangitsi ympäröivän maailman. Kiinnostuneena hän kumartui lähemmäksi nähdäkseen hänen työnsä. Hän vilkaisi ylös, tarttui hänen katseensa ja hymyili. Luonnatko sinäkin? Hän kysyi, hänen silmänsä kirkasivat uteliaisuudesta. Lena pudisti päätään ujoksi. Minä vain ihailen sitä, hän vastasi. He aloittivat keskustelun, jakavat tarinoita taiteesta ja elämästä.
Aika lensi, kun he nauroivat ja vaihtoivat ideoita. Kun oli aika lähteä, Lena tunsi yhteyden kipinän. Tavataan uudelleen, hän ehdotti ja ojensi hänelle pienen luonnoksen. Se oli yksinkertainen piirustus hänestä, joka vangitsi hänen olemuksensa. Lena lähti kahvilasta sydämensä valoisana. Joskus sattumanvaraiset kohtaamiset johtavat uusiin ystävyyssuhteisiin ja odottamattomaan inspiraatioon. Tarina 15. Keskiyön välipala. Jake oli täysin hereillä keskiyöllä, hänen vatsansa murisi. Hän oli yrittänyt nukkua, mutta nälkä veti hänet sängystä. Varpaillaan keittiöön hän avasi jääkaapin. Valo välkkyy päälle paljastaen jäämiä ja välipaloja. Hän ryösteli läpi ja asettui kylmään pizzaan. Kun hän lämmitti sitä, hän kuuli pehmeän miauun. Hänen kissansa, Whiskers, pehmustettiin huoneeseen. Näyttää siltä, että sinäkin olet hereillä, Jake naurahti jakaen siivun. Molemmat istuivat keittiön pöydän ääressä. Yön hiljaisuus kietoutui heidän ympärilleen. Jokaisella puremalla Jake pohti päiväänsä. Työ oli ollut stressaavaa, mutta nyt se tuntui etäiseltä. Hän vilkaisi Whiskersia, joka oli asettunut hänen vierelleen. Sillä hetkellä hän tunsi olevansa tyytyväinen. Keskiyön välipalat eivät koskeneet vain ruokaa, ne koskivat mukavuutta. Kun hän sai pizzan valmiiksi, hän hymyili. Joskus yksinkertaisimmat hetket tuovat suurimman rauhan. Tarina 16. Viimeinen sivu. Maja oli lukenut samaa kirjaa viikkoja. Se oli tarttuva mysteeri, joka piti hänet säryllä. Joka ilta hän käpertyy sen kanssa innokkaana seuraavaan käänteeseen. Mutta kun sivut hupenivat, pelon tunne hiipi sisään. Hän ei halunnut sen päättyvän. Eräänä sateisena iltapäivänä hän löysi vihdoin rohkeuden. Kuppi teetä kädessä hän asettui suosikkituolilleen. Kun hän luki viimeisen luvun, hänen sydämensä kiihtyy. Juoni eteni odottamattomilla tavoilla pitäen hänet arvailemassa. Kun hän käänsi viimeisen sivun, sekoitus tyydytystä ja surua huuhtoutui hänen päälleen. Hän sulki kirjan ja tuijotti kansia. Tuntui kuin hyvästelisi vanhan ystävän. Maja pohti matkaa, jonka se oli vienyt hänet. Joskus loppu johtaa uusiin alkuihin. Hymyillen hän lisäsi sen hyllylleen, valmis suosittelemaan sitä muille. Jokainen tarina jättää jälkensä, ja tämä viipyy hänen sydämessään. Tarina 17. Piilotettu puutarha. Vilkkaan kaupungin sydämessä Klaara kompastui vanhaan kujalle. Uteliaisuus veti häntä, kun hän uskaltautui kapealle polulle. Lopussa hän löysi ruosteisen portin, hieman raollaan. Työntäen sen auki hän astui piilotettuun puutarhaan. Elävät kukat kukkivat kaikkialla, niiden värit elävät kiviseinää vasten. Ilma oli tuoksuva, suloinen pako kaupungin melusta.
Kun hän vaelsi puutarhan läpi, hän tunsi rauhan tunteen. Pieni suihkulähde kuplii kevyesti keskellä rehevän vehröiden ympäröimänä. Klaara istui haalistuneella penkillä ympäröivästä kauneudesta lumoutuneena. Hän sulki silmänsä hengittäen rauhallisessa ilmapiirissä. Siinä hetkessä hän tajusi, kuinka usein hän ryntäsi läpi elämän. Tämä piilotettu keidas muistutti häntä hidastamaan. Kun hän lähti, hän lupasi palata. Joskus maagisimmat paikat ovat aivan edessämme odottamassa löytämistään. Tarina 18. Odottamaton vierailija. Eräänä synkkänä iltapäivänä Emma käpertyy sohvalle eksyneenä suosikkikirjaansa. Sade kuvioli ikkunoita vasten ja loi viihtyisän taustan. Yhtäkkiä kova koputus keskeytti hänen rauhallisen pakonsa. Hämmästyneenä hän pani kirjan sivuun ja avasi oven. Siellä seisoi kastunut muukalainen, pientä koiraa pitelemässä. Anteeksi, että häiritsen sinua, mutta autoni hajosi, hän sanoi värisemällä hieman. Epäröimättä, Emma kutsui hänet sisään. Hän tarttui pyyhkeeseen ja tarjosi sen hänelle ja koiralle. Kiitos, tämä pieni kaveri on Max, hän sanoi hymyillen kuivatessaan pentua. He juttelivat jakaessaan kupin kuumaa suklaata, nauru täytti huoneen. Sateen jatkuessa Emma tunsi lämmön kasvavan heidän välillään. Odottamaton yhteys kukoisti myrskyn keskellä. Kun sade lopulta lakkasi, muukalainen tarkisti puhelimensa. Minun pitäisi mennä, mutta voinko nähdä sinut uudelleen? Hän kysyy, toiveikas katse silmissään. Emma nyökkäsi yllättyneenä siitä, kuinka nopeasti iltapäivä oli muuttunut. Joskus, ikimuistoisimmat hetket tulevat suunnittelemattomista kohtaamisista. Tarina 19. Kirjoittamaton kirje. Ella löysi vanhan laatikon siivoaessaan ullakkoaan. Pölymotit tanssivat auringonvalossa, kun hän avasi sen. Sisältä hän löysi kirjeitä, valokuvia ja kauan unohdettuja muistoja. Yksi kirjekuori kiinnitti hänen huomionsa, osoitettu hänelle. Uteliaisuus heräsi, hän avasi sen varovasti. Kirje oli hänen edesmenneeltä isoäidiltään, kirjoitettu vuosia sitten. Kun hän luki, hänen sydämensä täyttyi lämpöä. Hänen isoäitinsä jakoi tarinoita nuoruudestaan, unelmistaan ja elämän oppitunneistaan. Ella melkein kuuli äänensä, täynnä rakkautta ja viisautta. Kyyneleet nousivat, kun hän tajusi, kuinka paljon hän oli kaivannut häntä. Innostuneena Ella päätti kirjoittaa kirjeen takaisin. Hän kaatoi sydämensä sivulle jakaen oman matkansa. Siinä hetkessä hän tunsi yhteyden ajan ja tilan yli. Kirjoittamaton kirje muuttui sukupolvien väliseksi sillaksi. Joskus sanat kantavat rakkauden painoa, vaikka ne olisivat lausumattomia. Tarina 20. Rautatieaseman kohtaaminen. Vilkkaalla rautatieasemalla Alex nojautui pylvääseen ja katseli maailman ryntävän ohi. Matkustajat kiirehtivät alustoilleen eksyneinä omiin ajatuksiinsa.
Hän odotti junaa, joka tuntui siltä, että se ei koskaan saapuisi. Aika näytti venyvän, kun hän tarkisti kelloaan uudelleen. Yhtäkkiä nainen törmäsi häneen ja melkein pudotti kahvinsa. Anteeksi, huudahti hän laajasilmäisenä. Ei mitään ongelmaa, Alex vastasi hymyillen. He aloittivat keskustelun, molemmat helpottuneita häiriötekijästä. Hänen nimensä oli Mia, ja hän oli menossa työhaastatteluun. He jakoivat tarinoita elämästään, nauru välitti ilmaa. Kun minuutteja kului, yhteys niiden välillä syveni. Kun ilmoitus Alexin junasta vihdoin tuli, hän tunsi pettymyksen. Voinko nähdä sinut uudestaan? Hän kysyy, hänen sydämensä lyö. Mia hymyili vetäen puhelimensa vaihtaakseen numeroita. Ehdottomasti, hän sanoi, hänen silmänsä kimaltelevat. Kun Alex nousi junaan, hän vilkaisi taaksepäin ja tunsi toiveikkuutta. Joskus, ohikiitävät hetket voivat johtaa kestäviin yhteyksiin. Tarina 20. Unohdettu melodia. Vanhalta ullakolta Lili löysi isoäitinsä pölyisen pianon. Uteliaisuus herätti, hän avasi narisevan kannen. Avaimet, vaikka ne olivat kuluneet, sisälsivät tiettyä viehätysvoimaa. Hän painoi muutamia tuottaen pehmeitä, nostalgisia nuotteja. Kun hän soitti, melodia alkoi nousta hänen muististaan. Se oli sävelmä, jota hänen isoäitinsä soitti. Lili sulki silmänsä ja antoi musiikin virrata hänen lävitseen. Jokainen muistiinpano toi takaisin eläviä kuvia perhejuhlista ja naurusta. Päättänyt luoda kappaleen uudelleen, hän harjoitteli päivittäin. Naapurit kuulivat usein hänen lempeän leikkimisen ikkunoiden läpi. Eräänä iltana pitkän päivän jälkeen hän vihdoin täydensi sen. Syvällä hengityksellä hän istui alas ja soitti melodian kokonaan. Musiikki tanssi hänen ympärillään ja ympäröi hänet lämpeen. Kun hän oli valmis, kyyneleet täyttivät hänen silmänsä. Sillä hetkellä hän tunsi isoäitinsä läsnäolon opastaen häntä. Unohdetusta melodiasta tuli silta vaalittuihin muistoihin, muistuttaen häntä rakkaudesta ja yhteydestä.